Kaikki menee B:lle, sit siellä ei ole ketään. No ei, näin mä Tuulon. Paperi, paper last. Kampa, kampa. Jaa, mä katsoin näkyy. Mä taas kusin vaan pitu puhui tälle 106. Mä saatiin vähän tähän tähän. Tässä odotellaan vähän aikaa. Lataa. Suome. Ai niin, mä... Kyllä ihan omaa vikaa kuin Suome. Sä opet, ei se ois metin. Oikealla, oikealla! Mitä?! Fuck! Viimeinen longilla. Puskaa! Se on avikko. Ihan rauhassa vaan. Älkää haastako liian kaukaa. Toi fine. Puskaa! Ihan rauhassa. Pusketaan rauhassa. 60 seconds. Ainakin minuutti. Samps on jotain kärsivättömältä. Laitatko tää ottaa polutta, kun tää on hauska tää heilu tässä täällä? Mikä? Mikä tää polutta pulo ostaa, eikä toiko se heilu tää rätti? Se on kyllä aika hauska. Meillä ei oo animoitu sitä rättiä. Aika halopaa. Ai joo. Mutta en tiedä. Ei tervetuu! Pass! Keskellä on, ei uskalla pelata. Don't. Se uskalla. Man, don't die. Just in 10 seconds. Don't push me. No! Älä pusha, älä pusha! Mitä sä sanoo? Sano vaan, että älä push, don't push, don't push. Sä viimeisen kuoton. Possu lähti. Hei, ei muu! Vittu tää tyhmä tuossa nää vihreä, meni sä ohitte suoraan! Se ei ammuis. Nää tuli roke. Se on tossa keskellä viimeinen. Mä haluan taas, että se on tossa viimeinen viimeinen. Keskellä jossa. Hossulla. Ellei muuta surprise. Oh, one pay. Oi, nyt on kyllä professional meno. Ihan kuin elokuvissa headshotte joka apuista. Otahan niin viitataan sieltä. Lokki. Tapa perissä yks edelleen paava. No se pitäyty kahville tapa. Se on tosi keskellä. Ja mä tappuin sen, että hän huomasin liian myöhään.
Mun pitää mennä... Okei, okay, meistä vaan saada sen peitsis kanssa. Mä entä Savu? Mä annan sulle A. Vittu, okei. Okay. Mulla oli 2-4-1-silmistä, kun sanoit, että menee veitsin kanssa, niin meni veitsin kanssa. Mä... Jees, vaadit. Mä ajattelin vaan, jos sä olis Did I just say that out loud? Voiks mun yle apua? Ei vittu se virhe. Ai saakeli, mikä virhe. Mitä? Onni. Okei. Okay. Ei, vihreä lähti viemään. Paperihus. Menee jo. Eli me suojata ruumiillamme. Ruumiillamme suojata. Ruumiillamme suojata. Ei, meni jo! Meni jo! Menkää! Se menee sen perseeseen! Jaa. Ei. Ota horkkupam! Okei, okei. Jää turhi. Kyllä, kyllä. One smith, maybe. Yeah. Or so that. Ei kun kaks tekee puolelleen, niin yrittää paukkaa. Tämä oli näin, kun oli. Mistä HP tuli vielä? Noni. Longio tulee läpi jo. Ei oo vielä, avupa on longille, brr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 
Mä oon perässä se longi. Longilla viimeinen. Longilla viimeinen. Viimeinen longi. Viimeinen longi. Ei tiedäkään päikä liikkua. Ajaspäs läpi. Niin. Eikö ollakaan? No sitä mä tässä kyllä hoi. Maito poikien nautinto. Haastavaa. Sä voit sahata sen, kun sulla on isompi kuluma. Oikeesti, kun jäi tuon... ...tuun lopas. Aaaaah! Voi vittu! Ei mä jäädikkä. Vittu on back. Oh! Tuli. Mä olin lopaa. Kaks äijä. Rilon. No niin, menkää. Ei se hossu putos, Okei, se herramas ikkuna! Joo, se on ihan oikee paikka, tää päivä ampuu. Aa, tuo meini. Joo. Oli kyllä kunnon FF tossa äsken. Sami, heitä siitä. Tällä näkee mitä mulla heitä. Heitä siitä liekki sinne, Teemiliin. Ja mä tiiä, se on siellä G-Connerissa, mä heitän tästä kimmatan ton. Ei kun heitä siitä. Ei, niin tossa on tämä. Ei sitä voi heittää. Jos näkee sillä roskiksi. Uskonu! Miks et sä uskonu? Mä sanoin, et Teemilissä on se ai... Tarvii apua tällä lisää longille. Joo. Onko sieltä heittää savuun tohon, että pääset tuon P90 otettua tosta? Provosti. Ihan mulla on muuten savu, ei mitään. Ei mä itse. Me longita. 3, 2, 1. Joo, se ei... Nyt olis voinut juosta. Oottakaa mun hyökköstä. Mä tänne toiselle puolelle. Pauki vaan syvään. Oottakaa, älkää vielä hyökkää. Ei, paa oikeesti. Aha. Ei sinä piti ihan paikkaa. Kuuntele, vaan sanotaan, odota mun hyökkäs, sä vaan menee et sitä kuitenkin.